Hyvää iltaa, tervetuloa Saipaassa Tottenham Lestö tilaisuuteen. Täällä on paikalla molempien joukkojen vastuuvalmentajat, päävalmentajat Jarno Pikkarainen Ässät ja Raipe Helminen Saipa. 4728 katsoja todisti kotijoukkojen 6-1 voittoa. Jarno, miten sinä näet tuon ottelun? No, karu ottelu meidän kannalta ja ennen kaikkea tuo kolmas erä, että se neljäs maali katkas kamelisellä ja kotijoukkuessa vielä flouta siitä päälle ja oli siinä erässä kyllä sitten ihan omilla teillä, mutta kaksi eka erää niin 5-5 peli ihan kohtuullisen tyytyväinen, että me aloitettiin peli hyvin ja tietenkin meillä oli omat ylivoimahetki, me ei pysty käyttämään niitä ja sitten se määrätyllä tavalla sotkeekin asioita, mutta sitten saatiin 5-5 maali siihen ja viimeinen musta minuutti maksoi meille paljon, että tuli maali omiin. 50 metriä omista tuli jäähyn, mikä sitten maksoi maali heti toisen erään alkuun ja Saipan tehokas ylivoima teki kolmannenkin siihen ja tietenkin siitä oli pitkä matka, mutta ei se meitä vielä heilauttanut ja pelattiin ihan tasaisesti nämä kaksi erää. Kumpikaan ei paikoilla juhlinut, molemmat puolusti hyvin ja oli vaikea luoda maalipaikkoja, mutta sitten tietenkin tuo kolmas erä, niin homma lähti vähän käsistä. Tämä oli erittäin kova ottelu, en tiedä taklausten määrää, mutta sillä todella taklattiin ja taisteltiin, että oli tosi kova ottelu. Joo, oli joo, ja tietysti kaikkia nämä on kovia, mutta kyllä tänään kamppailtiin. Teillä oli eka erässä 5-3 vastaan melkein 2 minuuttia, oliko siinä semmoinen yksi momentum tähän otteluun? No siinä oli yksi momentum ja kaikki ylivoimat ja kaikki, jokainen nyt näki sen, jos hävittää ylivoimat vielä 0-1, niin kyllähän meidän erikoistilanne niin ei ole tällä hetkellä sitä luokkaa, mitä se pitäisi olla. Noin 20 tuntia siitä, kun kotiottelun perin eilen päättyi ja sitten kun täällä alkoi, että haluaa mennä sen taakse, että oli väsymystä. Ei siihen, ja nämä on nimenomaan niitä kasvun paikkoja, että näissä pitää pystyä puristamaan ja tämä urheilu on sitä ja ennen kaikkea tämä jääkiekko, että sä oot henkisesti niin kova, kyllä ne fyysiset voimavarat, mutta just se, että sä saat sen henkisen puolen esille ja kyllä me kohtuullisesti se saatiin vielä, mutta me ollaan kasvun tiellä ja meidän pitää pystyä petraamaan silläkin puolella. Kiitos. Ja Raipe, onnittelut voitosta 10. peräkkäin kotona putkeen. Mites sinä näet tuon ottelun? No, tasainen peli. Numerot valehtelee ihan selvästi. Se oli niin kuin mitä Jarno sanoi, niin kovaa vääntöä, tasasta pelaamista. Paikoilla ei juhlittu, tiukka peli. Numerot valehtelee totaalisti. Sitten saatiin siihen kolmantena se neljäs maali, niin sitten se tavallaan helpotti meitäkin varmasti niin kuin meidän pelaajia pelata sitä peliä ja laukaukset meni sisään, ettei niitäkään siinä liikaa ollut, että niin kuin sanoin, niin numerot valehtelee, että paljon tiukempi peli. Kyllä. Tämä oli erinomainen suoritus koko joukkueelta. Kyllä, tietenkin jos me voitetaan, niin kyllä se on silloin, me silloin suoriutuu kaikki niin. Yksi alivoimamaali, se oli kauden 5. teille, ja 2 YV-maalia, se toipi tänään myös. No joo, se on hyvä asia, että niitäkään ei paljon ole tullut, niin kansan positiivista on, että tehdään ylivoimaa. Ja tollainen yleisömäärä, se on ihan huikeeta kyllä, ei muuta kuin otetaan vastaan ja ollaan kiitollisia. Sitä just, se on hieno homma, että Lappeenrannasta tulee Saipaa kannattaa. Niin, ja ympäri Etelä-Karjalaa, vaikka oli huono keli, niin kyllä sitä porukkaa tulee. Kiitoksia. Oikein turvallista kotimatkaa. Siellä on aika hurja keli ja taistelut jatkuu ensi viikolla. Kiitoksia. Kiitos.